Täytyy kyllä sanoa, että oli viime yönä huumori todella niin kuin loppu. Tuntui, että se viime yö oli niin kuin helvetistä. Makkelin alue, leirintäalueet on suljettu ja niitä tyhjennetään massiivisten vesisateiden takia. Ja tuota, ohjeena oli, että jos oot jo matkalla, niin pääsit niinku keskeyttää matkan tekoa ja ootella lisää tietoa, että pääseekö sinne edes sitten nyt vielä tässä tulevana yönä. Nyt se tilanne on tosiaan se, että tänne on, niin kun, oli tarkoitus tulla tänne asti, mutta nyt tämän jälkeen ei tiedä, että milloin mennään ja mihin mennään. No niin, nyt pysähdyttiin taas. Bussikuski saa tyhjentää vessan, eli varmaan oikein mukava semmoinen pieni paskainen ja kusinen työtehtävä, mitä ne joutuu tekemään. Tuota, täällä oli ihan mielenkiintoisen nimisiä hampurilaisia ainakin myynnissä. Täällä on tämmönen burgeripaikka, ja miltä kuulostais ton niminen? Oxeburger. Tää niinku, näin suomalaisittain kuulostaa aika kamalalta. Haluaisin uskoa, että se on varmasti ihan hyvää, mutta vitsi toi nimi. Meillä tosiaan matka jatkuu Kööpenhaminasta nyt ihan normaalisti. Nyt ollaan tultu, olikohan tämä nyt Lööby. Ja täältä sitten mennään lautalla. Sitten ollaan vissiin vihdoinkin jopa Saksassa. Ja tää osuus kestää nyt 45 minuuttia. Sitten jatketaan köröttelyä taas. En tiedä kuinka kauan. Väsyttää ihan vituusti, mutta jospa tästä joskus perille päästä. Vai mitä ei ole? Ehkä joskus. Jep. Mutta nyt pitäisi tappaa aikaa vähän tällä lautalla. Jos meinaa aika käydä pitkäksi, niin täällähän olisi kaiken maailman tämmösiä kivoja pelikonneita, johon voi tuhlata kaikki rahaansa. Kaikenlaista hauskaa löytyy. Mitäs täällä voisi pelata tällaista mitään jotakin moottoripyörää ajopeliä vissiin. Tämä osasto. Täältä ei löydy mitään kiinnostavaa. Todennäköisesti nyt vaan tuolla supermarketti on se, mikä meitä kiinnostaa nyt. Sitten täällä on joku tämmönen kiva lintu. Lintuviski. Alle 20. Tää on aina yhtä hauskaa niin kuin kahdella näitä alkoholin hintoja ulkomailla. Ja oikein rapreilla huomioissa täältä Afrikanbakkenista, mutta jostakin lentokentältä. Tultiin tosiaan tänne, kun ei sinne leirintäalueelle saanut mennä, eikö oikein tiedä, saako mennä vieläkään, joten tänne on muodostunut tämmöinen pieni telttakylä, ja tuolla kauempana peräällä on myös autojakin. Aika paljon seikkailu meitä kyllä vaaditaan tässä touhussa, mitä ei ole ihan helpoimmat mahdolliset olosuhteet ollut, että kun yöllä tänne tultiin, niin kello oli jotain varmaan melkein 3 ja sitten piti alkaa telttaa pystyttää. Ja se oli ihan jotenkin hirveätä siinä tilanteessa, kun väsyttiin ja vituutti jo valmiiksi. Sitten alkoi vielä sattaa siinä kesken kaiken, niin oli aikamoinen homma. Mutta saatiin teltta pystyyn, niin me olimme siinä mielessä ihan ylpeä meistä. Vaikka väsyttiin ja vituutti, niin teltta saatiin pystyyn. Nyt sitten varmaan ihmetellään tässä, että mistä vaihetta rannekkeet, että saisiko täältä jotakin ruokaa, koska sitäkään meillä nyt ei mitenkään liikaa oo. Tässä on tosiaan tämä meidän teltta. Ei oltu pystytetty tätä oikeasti kertaakaan ennen tätä, joten vähän kyllä jännitti, että onnistuuko koko homma, mutta kyllä se pystyy saatiin. Ja täältä sitten mennään tuota ovesta sisään ja meillä on pieni eteinen täällä ja tuolla on sitten teltta ja se sisääpuoli. Ei mitään hirveä ihmeellistä, mutta niin, saatiin tää
aamuyöllä kello 3 ja 4 välillä pystyy, niin jumalauta, kyllä voi olla ylpeä. Tämä aluehan on siis tosiaan pieni lentokenttä ja tuolla ihan kaukana näkyy sellaisia pienkoneita, eli niitä täällä ilmeisesti joskus lentelee, niin voi sanoa, että ei muuten varmaan ihan jokainen ole telttailun lentokentällä, että sinänsä aika niin kuin hauska kokemus. Meillä on varmaan kun tämäkin kiitotie, mutta nyt suljettu. Ainakin tuolla kaukana ilmeisesti on kiitotie. Äänä tätä porukkaa on. Nyt kohti rannekkeen vaihtoa ja toivotaan, että löytyisi jotain ruokaakin vai. Jipii, nyt on rannekkeet saatu. Ja tuolla onkin heti kaljateltta. Tai ei teltta, mutta tuollainen mistä saa kaljaa. Että jos nyt sitten heti aamusta pitää kaljaa saada, niin sitä saa tuolta. Täällä on tämmönen lentokone. Ei vaan varmaan ole ehkä lentokunnossa, kun katsoo tuota tuulilasiakin. Niin ei tänä nyt ehkä lähetä mihinkään Aasian lennolle. Eikä oikeastaan varmaan oikein millekään lennolle. Vähän on tuota kärsineen näköinen tää keula tässä ja tuolta on tota pari luukkuakin auki, niin ei tällä kyllä varmaan ihan lähetä mihinkään, mutta onhan tää ihan hauskan näköinen tässä. Joskus se ajattelin, että lentäminenhän se olisi varmaan hauska harrastus, mutta nyt kun tätä kahtoo, niin en kyllä ehkä sittenkään tämmösen kyytiin lähtis, saatikka sitten kuskiksi. Vähän on jesaaria, et tuo ei oo ees jesaaria, mutta niin, kyllä teippi korjaa. Päivää vähän valjennut täällä ja nyt täällä oli aivannut tämmönen grillikoju ja täältä nyt sitten otettiin tämmönen bratwurst, varmaan aika perinteinen saksalainen juttu. On kiva saada välillä jotain syötävääkin, kun ei tällä nyt ihan hirveästi ole valikoimaa. Tää on kyllä tavallaan jotenkin ihan hauska, kun välillä tää alue niin kun näyttää siltä, niin kuin olisi tullut autonäyttelyyn, kun meillä on niin paljon näitä autoja vieri vieressä. Peltat on tuolla enemmänkin siinä peltoa ja autokunnissa. Vähän paremmilla paikoilla ehkä, eipä tuonne ihan tuonne keskenen, että vaan auton lävitin mennä, ehkä sanoin siellä nyt kyllä. Sielläkin porukkaa, mutta kumminkin. Vähän niin kuin olisi johonkin kalusta näyttänyt tullut. No, tässähän näitä autoja sitten ihmettelee, kun ei tällä ole muutakaan tekemistä. Tuolla muuten menee lentokone. En tiedä, onko tulossa vaan menossa. Sä tuuttaisiko näkemään, kun se lähtee. Tuossahan tuo kiitorata taittaa mennä, niin sehän taitaa lähteä siitä kaotamassa. Eli täältä on pahattu. Sä tuuttiinpas hyvää aikaa tähän paikassa. Hirveesti ei oo tekemistä. Kaikki maapallon ampiaiset on tullut tänne. Niin joo. Syötävänä tasan matkaa. Ja sipsiä. Niin kauan kuin niitä on. Ja olis tuolla joku kalja kioskikin. Nähdään pikkuhiljaa vois päästä sinne paikan päälle. Mehän tässä jo mietin, että pitäisikö rakentaa jostakin näistä juomapulloista ja tölkeistä joku mölkkypeli ja pelata sitä sitten, kun ei täällä ole mitään. Mutta se on hauska. Heti kun otetaan niin kun virikkeitä jonkun verran pois, niin sitä alkaa keksimään kaikenlaista outoa. Mutta et ehkä tavallaan ihan hyvää, mutta en tiedä, että lähtisiköhän kukaan muu tähän ideaan mukaan. Että pitäisi varmaan kehata kysyä. No niin, nyt
piti tulla tekemään tärkeä homma, nimittäin täyttämään vesipullot, koska alkaa olla aika tyhjänä jo. Vaikka meillä muutama pullo onkin, niin eihän ne nyt loputtomiin riitä, niin tuota, onneksi täältä löytyi tämmöinen vesipiste, missä voi sitten ihan vissiin ilmaiseksi saa vettä ottaa. Tavallaan olihan toi kurja juttu, että meidän piti eilen mennä tonne. Kattokaa vittu, päästiin ruuhkaan. Yes! Jokas ihminen täällä edessä huus, mutta isomman oikeudella. Ohi mennään, saatana! Kattokaa tuolla jotain ihmisiä! Vilkottakaa niille! Perset ikkunaa! Vilkottakaa tonne vasemmalle puolelle! Niin tota, vessa on vapaa, et se on taas ulos. Vessa on vapaa, mutta joku ihminen on silti karannut. Nyt joku saattoi mennä sinne muuten. Hyvää huomenta vessajonosta. Tässä nyt jonotellaan vessaa aamun kunniaksi. Ja täytyy kyllä sanoa, että oli viime yönä huumori todella niin kuin loppu. Lähdettiin tosiaan tänne alueelle nyt sitten kuitenkin, tänne leirintäalueelle, mihin oli tarkoituskin tulla alun perin. Ja siis se tuntui, että se viime yö oli niin kuin helvetistä suoraan sanottuna. Että tää on ihan oikeesti mutainen tämä paikka. Siis me on kuullut siitä kyllä aikaisemminkin, että jos tällä sataa, niin mutaa on, mutta en osannut kuvitella sitä mudan määrää. Sitä oikeesti on kirjaimellisesti nilkkoihin asti välillä ja käveleminen on tosi raskasta. Kattokaa miten syvälle tuo jalka vaan niinku uppoo tuonne. Sitä on siis vaan niinku kirjaimellisesti vilkkaan asti. Ja sitten kun siirryttiin sitten bussilta leiriin, niin myöhän siinä eksyttiin ja sitten piti taas kysellä ja selvitellä, että mihin meidän pitää nyt ylipäätään mennä. Ja siis siinä mudassa kaikkien rinkkojen ja kassien kanssa, niin se oli todella raskas se matka sinne leiriin ja No sitten tietenkin satoa vielä kaatamalla kaupan päälle, eli saatiin sitten pystyttää teltat ja kaikki niin vesisateen keskellä. Ja koska kamoja ei saanut mihinkään suojaa, niin nehän kastu. Ja voin sanoa, että oli hiukkasen kylmä yö, kun meidän makuupussikin oli vähän kostunut. Niin kuin silleen, että en niin kuin voinut laittaa sitä kokonaan kiinni. Sitten me yritin siinä vähän taiteella pyyhkeen ja huivin kanssa, että ne olisi toiminut niin kuin peittona, mutta vähän heikosti toimi. Kyllä tässä alkoi aika voimakkaasti kyseenalaista, että oliko tämä niin hyvää ideaa. Välillä tuntuu, että haluaisi vaan kotiin. Mutta saa nyt nähdä, mitä tästä tulee. Kai me siinä mielessä ollaan onnekkaita kuitenkin, että saatiin tulla tänne, koska tänä aamuna oli tullut tieto, että tänne ei saa tulla enää kukaan, kukaan ei ole jo täällä. Eli jos on vasta matkalla tänne, niin tänne ei saa siis yksinkertaisesti tulla enää. Eli siinä mielessä kai pitäisi kumminkin ajatella, että ollaan onnekkaita, että eilen lähdettiin yrittämään tuonne leiriin ja päästiin. Niin toivottavasti nyt säät vaan oikeasti alkaisi jo pikkuhiljaa antaa armoa. Tämä on ihan hirveetä ollut välillä. No niin, tässä tosiaan vähän tätä teltta-alueella kävelyä. Tuossa on meidän teltta. Niin onhan tää aika tällaista näin. Korttiin olisi pitänyt aueta muistaakseni jo 11:30 ja 12:00 piti olla eka keikka mitä menen katsomaan. Kello on kohta 2 ja portit on edelleen kiinni, eli tässä nyt ehkä tämä aikataulut mennyt aika lailla
uusiksi ja ei ole taas oikein mitään tietoa, että mitä tapahtuu ja milloin. Että tuolla portilla vaan on semmoinen teksti, että avaaminen viivästyy edelleen. Ja enkä me oikein ymmärrä, että miksi, koska ei täällä nyt ainakaan niin kuin ulkoisesti näy mitään syytä sille, että miksi ei voisi keikat jo olla menossa. Mutta eihän sitä nyt tietysti täällä tälleen tavantajilla ja tiedä, mitä kaikkea tuolla taustalla tapahtuu. Mutta jos nyt joskus tässä päästäisiin vaikka keikoillekin, niin se olisi ihan kiva juttu. No niin, sitten kirjaimellisesti ehkä 5 sekuntia sen jälkeen, kun lopetin äskeisen videon, niin portit ilmeisesti aukes, joten nyt päästään kohta festaroimaan oikeesti. Ihan mahtavaa. No niin, vihdoin festarialueella. Täällä onneksi tämä maa on tämmöistä vähän luohosempaa. Ei ole ihan niin pahaa, mitä tuolla välillä on tuolla leirintäalueella. Niin, vihdoin aletaan päästä asiaan. No, perun sanani tuosta äskeisestä. Kyllähän tälläkin tätä mutaa on. Varovasti pitää mennä ja aikaa pitää varata paljon kaikkea, mutta kyllä jos tässä nyt vihdoinkin alkaisi päästä siihen festarifiilikseen vähitellen. Hyi helvetti, mikä nukkee.